No niin, hyvää huomenta kaikki ja mä just heräsin ja nyt tämmönen aamu. Mitäs sen parempi aika lähteä vähän pilkkimään. Hieno peli. Mä tein itselleni tämmösen hianon jätkän. Pinkki mustan tietenkin. Mikä muukaan. Ja täältä välineistä punainen paholainen. Mikäli tuollainen kaira ja muasti parit punaiset toukat. Joo, kärpäsen toukka punainen. Onks noin värjätty jollain elintarvikeväreillä? En tiedä. No ei kun sit vaan lähdetään pilkkimään. Ei mulla mitään hajoa, mitä toimii tää peli. Pitäisikö pelata tutoriaali? Nää! Uuden, aloita peli. Metsäjärvi. Okei. Okay. Pilimuoto, kokonaispaino, vapaa kalastus. Vapaata kalastusta ilman aikarajoituksia. Kalataistelu. No kyllä me nyt mennään taistelemaan. En mä nyt pitäis olla tyse. Jaa. Wow! Run, bitch, run! Juokse, juokse! Mut mitä mä sit No niin. Tää on mun paikka. Hei, pupu pois tieltä. Mä oon nyt pupu, kun tulee tänne. Joo, joo. Grutz, krats, krits, ja... Joo. Ei toi mahu tonne. What the fuck? What the fuck? Vispaa. Tuleeko se kala näin? Hei, kala täällä on herkullinen syötti puremaan. Punainen paholainen! Oh! Ja matto! Joo, matto siihen niin. Vupsiti, vupsiti, vupsiti. Kato, nyt se on hyvä matto! Mene, nyt tulee kalaa! Täällä on nami. Nami. Vispaa! Tulee kalaa, please! Siis mitä hemmettiä? Mä en osaa pilkkiä. Mitä mä teen väärin? Kala tulee. Onks tää huono kohta? Ei siellä mitään noille. Se on minun oma syötti. Säättänään. Nyt mennään sitten eri paikkaan, jomman kautaan. Mä otan ton pupunkin. Pupu! Täällä on muitten tyyppien koloi. Minä väistän täältä. Minä menen tänne. Siinä tuo jänis on. Täällä voisi olla kalaa. Minä menen tänne rantaan. Ehkä mun olisi pitänyt mennä vähän syvempään paikkaan, kun tää on niin matala kohta. Mä keskeltä tätä kohta tälle. Tässä on nyt mun pilkkipaikka. Onks vähän paksuu jäät siinä kohtaa? Juupa juu, ei taida yletty ihan. Mitä mä saan sitä... Uii, alas se! No niin, nyt ollaan syvällä. Mä sain kalan! Fuck yes! Oh man! Ja oli muuten aika iso vonkale myös. Tommonen hito 300 grammanen. Oi hitto, täältä tulee kalaa!
Ahven! Hitto! Yeah, Pepe! Kyllä tolla syötillä vielä menee. Ois pitänyt heti keksiä vaan. Joka nyki äsken. Ois pitänyt äsken vaan heti aluksi keksiä vaan, että menee vähän keskemmälle järveen. Ja vähän syvemmältä yrittää napata, ettei. Heti tämmösiä vähän isompia vonkaleja tuot pohjasta. Ehkä se söi mun syöti muuten vaan. Hemmetti. Menikö se nyt oikeasti se yksi pikkasäskeinen pikku nykiminen oli vaan se, että se syötiin se. Mitä luultavamminkin. Katso taas nyt. Jepulis, sieltähän se on menty nappaamaan. Uutta syöttiä tilalle. Kyllä meni yhteen kiloon päästä näiden mun yhteisvonkaleiden kanssa, vaikka mulla menikin tosi paljon aikaa hukkaan. No niin, kalaset. Ai, kato. Heti nappas joku kissit. Vähän on mennyt hyvään kohtaan. Mitä sieltä nyt tulee? Särki, saakeli! Mitä on särki? Plats. Ja se veti koko syötin. Oi kiitos, särki. Tää on mun lempikohta nyt sit, kun täältä se tätä kalaa tulee. Hiukan heilutellaan. Ei mieluusti särkeä. Tommonen iso... Tuli aluksi toi iso taimen, se on kyllä ihan jees. Kerro mulle, miten toi pieni ahven painaa enemmän kuin toi valtavan kokoinen taimen. Fisu! Ei se laepavian tyyppi, vaan kala. Kun on saanut 3 kalaa, jee, vittu, mä tulin yhden saturpaa. Mä tein äkkiä yhden kalastuksen vielä tästä. Minuutti aikaa palattu lähtökään. Nyt kalastetaan uusi kalo vielä. Äkkiä, punainen paholainen, ota kala kiinni. Se otti kalan kiinni, hitto, se karkas. Syötti on nakerrettu, voi hitto, äkkiä, syötti. Ei tuu mitään. Oi hitto, sit tuli just kala, voi hitto, nyt äkkiä kelat se ylös, mulla oli jo kiire jo. Nyt mä kyllä myöhästy, sori nyt. Se on hitoa särkiä. Sinä särki kuule veit multa ajat, kun mun piti lähteä juoksemaan äkkiä ton alkupaikan. Nyt mä en ehdi sinne. Miks mä pelaan tätä? Tää on hemmetin tylsää.